Otavian podcast-sarja Järkipuinti oppimisen asialla käsittelee opetuskentän ajankohtaisia teemoja eri näkökulmista. Järkipuinti on osa Euroopan sosiaalirahaston rahoittamaa OKO osallisuus, kokemuksellisuus ja osaaminen näkyväksi -hanketta. Sodan ja rauhan keskus Muisti on päämajakaupunkiin Mikkeliin valmistuva tiedekeskus. Nykyaikaiseen näyttelysuunnitteluun kuuluu interaktiivinen pedagoginen lähestyminen, jossa esimerkiksi pelien kautta saavutetaan vierailijoille kokemuksia. Miten nämä suunnitellaan ja mitä keinoja voidaan käyttää? Tässä Järkipuinti-podcastin jaksossa asiaa selvittää Sodan ja rauhan keskus Muistin pedagogi Jere Linnanen. Minä olen Heikki Koponen. Tervehdys Jere, mukavaa saada sinut mukaan Järkipuintiin. Ja aina tähän alkuun ollaan tehty vähän taustaa, että kuka sinä oletkaan ja millaisella taustalla sinä tulet? No terve, terve. Mukava olla mukana. Nimi on tosiaan Jere Linnanen ja olen taustaltani historia- ja yhteiskuntaopin opettaja. Olen tehnyt sitä hommaa 5 vuotta. Olen ollut myös yrittäjänä oppimispeliyritys EduPlussassa ja nyt toki tosiaan täällä Muistilla pedagogin tittelillä. Sä mainitsit tuon EduPlus-firman. Minkä tämä oli? Mistä se on lähtenyt liikenteeseen ja mitä kaikkea se teki? Mä oon itse pelannut pelejä ja vielä pidempään seurannut pelejä ihan Amiga-ajoista lähtien ja teini-ikäisenä olin se luokan ongelmatapaus, joka pelasi liikaa niitä väkivaltapelejä ja nykyään mä oon sitten rauhankeskuksessa töissä, että näin pääs käymään. Ja ihan tämä on tämän, hyvä polku. Joo, ihan tämän oman harrastuksen kautta, elinikäisen peliharrastuksen kautta. Päädyin sitten työelämässä peliuralle korkeakouluharjoittelun avulla. Menin tekemään tämmöistä ensimmäistä lautapeliä tämmöiseen järjestöön kuin Kerhokeskus koulutuon tuki, nykyinen opinkirja. Ja sitten siellä sain erilaisissa projekteissa niin tehdä sitten oppimispeleihin liittyvää niin kuin käytännön tutkimusta ja kokeiluja. Siitä sitten intoudun perusta EduPlussan ja tehtiin 2 lautapeliä ja 2 digitaalista peliä 3 vuoden aikana. Näistä lautapeleistä mulle on ainakin tuttu tämä Planeetta Terra, joka käsittelee niin kuin globaaleja ympäristöongelmia ja niiden ratkaisemista sitten niin kuin ryhmässä. Se on hyvin veikeä konsepti ja me ollaan Otava-opistolla kyllä pelotettu sitä erilaisissa tilaisuuksissa. Ja, miten tämmöisen suunnittelu on lähtenyt? Miten se tilattiin? Miten syntyi se teema esimerkiksi tuohon Planeetta Terra? Joo. No se onkin tosi hyvä kysymys. Varsinkin silloin 2010-luvun alussa oli niin kuin useita kymmeniä nuoria yrityksiä ja usein nuorten perustamia yrityksiä, jotka luki lehdestä, että Suomi on PISA-ykkönen ja Angry Birds on maailman kovin juttu. Sitten jo tosiaan niin pitkä aika. Ja sitten laitettiin 1+1, että pelit ja oppiminen ja oppimispelit ja miljoonat 100 varmasti ihan kohta meidänkin lailla. Ja musta tuntuu, että aika usein tämä niin kun lähtee siitä ajatuksesta, että olen itse innostunut jostain ja teen peliä tavallaan itselleni tai muille henkilöille, jotka ovat kuten minä. Ja kuitenkin, kun tehdään oppimispeliä, olisi tärkeää lähteä siitä asiakaslähtöisyydestä, miettiä, että kenelle sitä peliä tekee. Eli meillä oli mahdollisuus tehdä aina niin kun kuntien ja koulujen ja yliopistojen kanssa yhteistyötä. Meidän pediprosessit alkoi aina siitä, että me kysyttiin opettajilta esimerkiksi Terrassa, että mitä on vaikea opettaa. Ja he vastasivat, että tämmöistä globaalia vastuunkantoa ja sitä, että oppilaat kysyivät, että miksi maailman ongelmat ei ratkea, vaikka tiedetään, että ilmastonmuutos tuhoaa maailman. Ja päätettiin sitten siihen tehdä peli, missä
varsinkin lukiolaiset 75 minuutin aikana niin itse ajautuvat usein tämmöiseksi diktaattoreiksi, jotka tuhoavat maailmaa pikkumaisuuttaan. Jotkut planeetat, eikä kun peliryhmät menestyy paremmin ja tekevät yhteistyötä ja maailmat pelastuu, mutta tämä oli se idea. Joo, siinä on mahdollisuus kumpaakin tuossa pelissä. Mites mainitsit myös digitaaliset pelit? Millaisia esimerkkejä sieltä ja miten niiden suunnittelu sitten eroaa? Joo. Mä en oikeastaan näe ihan hirveästi eroa lautapelin ja digitaalisen pelin välillä. Digitaaliset pelit on huomattavasti kalliimpia tehdä, mutta niissä on sitten mahdollisuus päästä ihan erilaisiin käyttäjälukuihin. Terraa jaettiin kouluille esimerkiksi 1000 kappaletta. Ja sitten esimerkiksi meidän saarella peli, joka oli tämmöinen yhteistyöpeli, missä koko luokka pelaa yhtä peliä, ne haaksirikkoutuu saarelle ja niiden pitää rakentaa oma yhteiskunta sinne, joka lähti sitten taas erilaisista tavoitteista ja toiveista, niin sitä jo ensimmäisen viikon aikana yllätti, että sitä pelasi niin paljon pelaajia, että se järjestelmä meni niin kuin tukkoon, että meillä oli alun perin niin kuin pelin liittymisnumero oli niin kuin arpo 0,1 ja 99 välillä, ja me mietittiin, että miksi tämä koko ajan kaatuu tämä palvelin, mutta se oli johtu siitä, että oli kaikki numerot oli jo arvottu, eli sitten kun se sadas luokka pelasi sitä samaan aikaan, niin se kaatui. Ei ollutkaan mahdollista enää. Ei ollut mahdollista, ja tavallaan jos laskettiin niin kuin pelaajamäärissä, niin me päästiin niin kuin ensimmäisen viikon aikana paljon laajempaan pelaajamäärään kuin sen lautapelin kannalta koko sen niin kuin elinkaaren aikana. Eli se on se isoin etu siinä digitaalisuudessa, että se skaalautuu tosi paljon paremmin. Mutta sitten toki se sosiaalisuus on taas semmoinen asia, että se pitää tuoda siihen peliin jotakin muuta kautta kuin sen lautapeli-intiimyyden kautta. Kyllä, mikä tulee siinä varsin automaattisesti saman laudan äärellä. Joo. Minkälainen tämä saarella peli oli? Mitä siinä siis tavoiteltiin? Siinä tavoiteltiin utopiaa, eli niin hyvää yhteiskuntaa, että vaikka pelin lopussa tämmöinen pelastajalaiva saapuu, niin tämä luokka ilmoittaa, että ei me lähetä enää takaisin, meillä on parempi yhteiskunta täällä. Aivan. Ja siinäkin, kuten Planeetta Terrassa, niin oli mahdollisuus epäonnistua spektaakkelimaisesti. Eli meille, ja mun mielestä, jotta olisi kysymys oikeasta pelillisestä pedagogiikasta, niin aina on mahdollisuus onnistua ja epäonnistua. Ja on paljon aitoja valintoja, ei vain oikein väärin kysymyksiä. Ja sitten niissä aidoista valinnoista, kun koituu niin kuin monimutkaisia sosiaalisia seurauksia, jotka sitten tarjoaa siihen sen oikein kiinnostavan jännityksen ja motivaatio, joka on peleissä se juttu. Ja saarella peli oli siis tämmöinen yhteistyöpeli demokratiakasvatukseen, joka suunniteltiin yläkoululaisille, mutta jotka alakoulun opettajat löysi omakseen sitten, etenkin 4.-5. luokkalaiset. Sitä nyt 7. vuotta pelataan ja pelaajamäärät vaan kasvaa ilman mitään. Monta vuotta mentiin ilman mitään mainostusta ennen kuin se nyt myytiin sitten eteenpäin, kun ylläpitomaksut kävi liian kalliiksi. Onko sitä tulossa niin kuin englanninkielistä versiota? Joo, se on alun perin julkaistiin englanniksi ja ruotsiksi. Ja se siis luotiin, nyt en voi ottaa mistään tekemisistäni juurikaan kunniaa, koska oma rooli on aina ollut vain semmoinen niin kuin yleismies Jantunen ja tuottaja, että näissä on kaikissa ollut ohjelmoit ja graafikot ja pelisuunnittelijat mukana, ja varsinkin tämä saarella peli luotiin pääkaupunkiseudun kehyskuntien kanssa, että siinä oli kaikki
kaikki pääkaupunkiseudun niin kuin Kirkkonummesta Sipooseen mukana. Ja esimerkiksi se, että ensimmäisellä viikolla saavutettiin tämmöisiä viestejä, niin oli toki se, että se oli niin isot markkinointikampanjat takana ja saatiin se lumipallo vyörymään alas heti. Loistava verkosto siinä mukana. Joo, aivan varmasti näin. No nyt on ihan pakko kysyä sitä, että sä oot tehnyt myös pitkän siivun ihan sitten opettajatyötä, niin nyt luulisin, että sulla on aika paljon erilaisia välineitä ja myös sitten miten paljon sä oot käyttänyt pelioppimisen keinoja sitten näin opettajana ja opetuksessa? Joo, perustin oikeastaan koko opettajuuden tämmöiselle pelilliselle arvioinnille. Mitä se tarkoittaa? No se tarkoittaa siis sitä, että perinteisestihän ehkä on semmoinen sanomaton konventio, että oppilaat ajattelee, että kun ne tulee uudelle kurssille tai uuteen oppiaineeseen, niin niillä on ikään kuin 10. Ja sitten kun ne tekee virheen, niin se laskee se numero. Et jos ne viittaa ja saa niin kun väärin vastauksen, niin arvosana laskee. Tai jos ne tekee virheen kokeesta, niin ne näkee enemmän miinuspisteitä. Ja pelillinen arviointi niin kääntää sen ylös alasin. Mä ilmoitin ekalla tunnilla, että olette kaikki samassa hylätyn. Teillä on 4 tällä hetkellä. Teillä on 0 pistettä. Ja nyt lähtee palkki nousemaan tästä. Nyt lähtee palkki nousemaan ja arvosanat on vaan niin kuin tasoja, mitä kerätään. Ja jokainen asettaa sitten sen oman tavoitetason siitä. Ja sitten vaan niin kuin mahdollisimman selkeästi kerrotaan, mistä saadaan pisteitä minkäkin verran. Ja yhdistetään ne opetussuunnitelman tavoitteisiin ja asutaan siitä itse syrjään siitä arviointiprosessista. Tavallaan vähän niin kuin miettii Harry Potter-koulu. Siitä saa 10 pistettä rohkelikolle, niin miksei koulut käyttäisi vähän samanlaista menetelmää. Miten oppilaat otti vastaan tällaisen mallin? No tosi innostuneesti kyllä. Et toki siinä on, no niin kuin pelillistämisestä yleensä, niin siinä on aika iso vastuu käyttää sitä eettisesti. Että tuostakin saisi tosi semmoisen niin kuin koiran koulutusmalli, jos haluaa tehdä sen tavallaan sillä tavalla, mutta sitten jos pisteitä voi saada vaikka on niin kuin yrittämisestä tai virheiden tekemisestä ihan yhtä lailla kuin oikeista vastauksistakin. Eli se opettaja kuitenkin voi päättää, miten sen mallin toteuttaa. Olen ottanut innokkaasti vastaan ja varsinkin semmoiset oppilaat, jotka ehkä perinteisesti menesty koulussa, niin näki tässä niin kuin mahdollisuuden viedä kotiin tavallaan se palkinto, se hyvä arvosana, tavallista parempi. Ja tavallaan itse väitän, että koulussa on paljon tämmöisiä sanattomia konventioita, joita paremmista sosioekonomisista taustoista tulevat oppilaat ymmärtää ja osaa lukea. Ja opettajat tavallaan antaa niitä vihjeitä, mutta jotkut tavallaan syrjäytetään tai syrjäytyy siinä prosessissa ja ne ei ymmärrä, että miten niitä arvosanoja vaikka jaetaan. Mutta sitten kun ekan tunnin käyttää sen luokan sääntöihin ja sen niinku pisteiden kertaamiseen, niin se nähdään niinku aitona mahdollisuutena, että mä voin saada ton arvosanan, jos mä teen näin. Ja sitten kun se on läpinäkyvää, niin se on motivoivaa. Ja sitten aika usein se lähtee 7-luokalla, tai mulla lähti semmoisena tosi ulkoisena motivaationa. Mutta sitten jos ne pisteytetyt kohdat lähtee oikeasti siitä opetussuunnitelmasta, niin se muuttuu se ulkoinen motivaatio aika nopeasti sisäiseksi motivaatioksi sitten 9-luokalle tultaessa. Et mä näkisin, että varsinkin semmoiset ei muuten koulussa pärjäävät hyötyy tästä pelillisyydestä paljon. Oletko tuota mallia miten paljon huudellut maailman toreilla ja turuilla? Siihen tutustua jossakin. Mä jonkin verran. Meillä oli tämmöinen tutoropettajahanke. Tosiaan mä olen yhteiskoulussa ja matematiikkalukiossa opetin. Ja siinä oli julkaisu
missä tätä esittelin ja joitakin blogeja kirjoittanut ja joitakin koulutuksia pitänyt. Mutta sekin on vähän sellainen malli, että se vaatii tavallaan sen koko opettajuuden ja arvioinnin päälailleen kääntämistä ja siihen niin kuin sitoutumista. Että se sitten on läsnä jokaisella sun tunnilla, se pelillinen arviointi, ja sun pitää tavallaan kaikki ajatella sen mukaan. Ja toki tulee rönsiäviä keskusteluita ja ihania kohtaamisia ja niin kuin yllättäviä tilanteita, ei se sitä estä, mutta tavallaan se on aika kokonaisvaltainen järjestelmä silleen, että mäkin sitä 5 vuotta kehitin ja yhtenäkään vuotena se ei ollut samanlainen. Ja ei sitä niin kuin joka oppiaineessa se näyttäisi tosi eriltä. Että en mä koe olevani asemassa, että mä voisin sanoa, että tämä varmaan toimii kaikilla, mutta kannattaa varmaan miettiä, että voisiko sitä niin kuin ainakin osan kurssista tai jotenkin miettiä sitä arvioinnin kääntämistä ja niin kuin selkeäksi tekemistä. Sehän se ydin siinä on. Jos eri oppiaineissa se näyttäytyy erilaiselta, niin miltä se sitten näyttäytyi historia- ja yhteiskunnan opetuksessa? Onko siitä jotain esimerkkejä? Joo. Kyllä mä oon siitä ihan jakanut tämmöisiä niin kuin esimerkiksi historiapassin. Se oli tämmöinen, mikä liimattiin vihkon ensimmäiselle sivulle, vaikka 7-luokalla, mistä näki sitten, mistä kaikista saa pisteitä ja mitä arvosanoja saa milläkin pistemäärällä. Et se on esimerkiksi tuolla opettajan yhteisöpalvelu Readissä, read.com 3 e:llä, niin löytyy, jos katsoo Jere Linnanen, niin sieltä on joitakin materiaaleja jakanut sitä kautta. Minkälainen on sitten prosessi, jossa tutkitaan siis tällaiset testipeluutukset, että missä tutkitaan, miten tämmöinen suunniteltu malli, miten se toimii ja onko se käytetty malli lopulta toimiva? Joo. Hyvä, että kysyt testipeluutuksista, koska ne on kaiken A ja O, että ihan ensimmäiset lautapelitestit, mitä lähdin tekemään opettajakoulutuslaitoksella vaikkapa, niin kesti opetusharjoittelijoilla 3 tuntia ja sitten testi keskeytettiin, kun sitten lopulta siitä tuli 25 minuutin lautapeli, mitä 9-luokkalaiset pelas menestyneesti. Ja siinä välissä tapahtui totta kai aika monta testiä. Ja ihan niin kuin havainnointi on tärkeää testaamisesta. Helsingin yliopisto teki meidän peleistä aikanaan tutkimusta, missä ihan silloin uusilla GoPro-kameroilla kuvattiin, miten oppilaat pelasi ja mitä ne puhu. Se litteroitiin niiden kaikki puhe. Meitä kiinnosti sääntöepäselvyydet ja puhuuko ne auki niitä oppimistavoitteita. Ja sitten tutkijoita kiinnosti silloin heidän identiteettipuhe. Se oli tämmöinen oppilasohjaukseen liittyvä lautapeli. Ja toinen esimerkki oli ihan meidän blind-testi, tämmöinen sokkotesti sääntökirjalla. Me oltiin kirjoittu sääntökirja juuri tähän Planeetta Terraan ja ajateltiin, että se on selkeä sääntökirja ja kutsuttiin 4 kokenutta lautapelaajaa ja niillä kesti 45 minuuttia ymmärtää ne säännöt väärin. Ja sitten siitä lähdetään hiomaan. Eli oman ohjeena on just se, että testaa, älä mieti, älä puhu, älä väittele, vaan anna niiden testien ja asiakkaiden ratkaista. Se on kaikista nopeinta ja oikeastaan voikin toivoa, että epäonnistuu mahdollisimman nopeasti ja usein, koska se, että ei epäonnistu testausvaiheessa usein tarkoittaa vaan sitä, että ei ole testannut riittävästi tai riittävän monella tavalla.
ja sitten julkaisuajankohdan jälkeen ne epäonnistumiset vasta tulee. Ja se on sitten paljon nolompaa aina. Ja esimerkiksi löytää ongelmat, mitkä olisi voinut olla löydettävissä. Just näin. Eli se jotenkin perspektiiviharha on aina se tekijällä, että ei tavallaan ajatella, että koska ei tiedetä jotakin, jonkun olemassaoloa, niin ajatellaan, että sitä ei ole olemassa, vaikka todennäköisesti sille on vain itse sokea. Ja varsinkin tämä on totta, kun tehdään jotain ihan uutta. Et ehkä sekin oppimispeleissä, joka on kuitenkin aika uusi tämmöinen genre, niin olisi hyvä huomioida, että mitä uudempaa asiaa tehdään, niin sitä enemmän pitäisi testata, koska ei ole semmoisia ohjaavia konventioita niin paljon. Ei ole semmoista niin kuin käytänteitä, joita joku on jo vuosikymmeniä testannut. Ja se ehkä tuo mun ajatukset tähän muistiin ja miksi muisti on kiinnostava projekti, koska mekin pyritään tekemään niin uusia asioita. Ja meillä se testaaminen näkyy jo siinä, että me ollaan laitettu Mikkelin tänne kauppakeskukseen tuommoinen näyttelylaboratorio juuri pystyyn ja jo vuotta ennen niin kuin halutaan niin kuin testata näyttelykohteiden toimivuutta ja ihan niillä niin kuin asiakkailla ja koululaisryhmillä ja näin poispäin. Et testaaminen on kaiken A ja O mun mielestä. Siis Mikkeli, avataan siis uusi tiedekeskus muistin. Se on keväällä 2021, niin millainen se on ja millaisten teemojen ympärille se rakennetaan? Joo. Muisti on kyllä kunnianhimoisin projekti, missä mä oon ollut mukana. Ja myös projekti, missä mä oon niin kuin osana tosi moniammatillista tiimiä ja joutunut aika silleen syvään veteen opettelemaan paljon uutta lyhyessä ajassa. Muisti on siis humanistis-yhteiskuntatieteellinen tiedekeskus, joka on ehkä semmoinen sanapari, jota kauhean usein ei kuule yhdessä. Me usein ajatellaan niin kuin historiatieteitä enemmän museoina, ja sitten luonnontieteet taipuu jotenkin helpommin tiedekeskuksiksi, vaikka jako ei tietenkään ole niin jyrkkää. Ja me siis halutaan luoda jonkinlainen uudenlainen konsepti Suomeen, joka käsittelisi historiaa, mutta olisi enemmän niin kuin tiedekeskus kuin museo. Silleen sen voisi lyhyesti sanoa. Jos se on siis tiedekeskus, niin millaisia pedagogisia ratkaisuja sinne on siis tulossa? Joo, ehkä niin kuin, miten mä näen sen ehkä just oman pelitaustani kannalta, että kun aikaisemmin puhuttiin siitä, että jotta joku on peli, niin siinä pitää olla valintoja ja niillä valinnoilla pitää olla aitoja seurauksia. Eikä esimerkiksi seuraus, että yritä uudelleen, kunnes saat oikean ABC-vastauksen tai mitä ikinä. Niin samalla näkisin, että se museo on ikään kuin paikka, missä se tulkinta tapahtuneesta on tehty sen museoiden henkilökunnan toimesta. Ja he ovat käyttäneet parhaita asiantuntijoita ja tiivistäneet asian parhaalla mahdollisella tavalla ja laittaneet siihen ympäristöön niin kuin esitystä tukevia aitoja ja autenttisia esineitä. Ja museossa käymällä saa sen museon aiheesta nopean yleiskuvan. Ja se on niin kuin intiimimpää ja vuorovaikutteisempaa ja usein hauskempaa kuin vaikka kirjan lukeminen aiheesta. Tämä on yleistys, mutta musta näin voisi sanoa. Mutta sitten se ero tiedekeskukseen tulee sitten siinä, että tiedekeskus ei ota tavoitteekseen niinkään
informoida yleisöä pelkästään niin kuin tiedolla, vaan lähtee tavoittelemaan, että yleisössä syntyisi uteliaisuutta ja kiinnostusta tiedettä kohtaan ja tämmöisiä niin kuin elinikäisen oppimisen tavoitteita, että sieltä poistuisi niin kuin pohtivia ja niin kuin, jotenkin motivoituneita henkilöitä. Ja vaikka kaikkea niin kuin vastauksia, ja ehkä siihen just päästään sen takia, että kaikkia vastauksia ei tarjota niin kuin valmiiksi pureskeltuina, vaan päästään testaamaan. Et ehkäpä niin kuin, jos nyt tekee tosi jyrkän tämmöisen esimerkin, joka saattaa saada aiheuttaa mulle ongelmia vielä, mutta jos kyse olisi museosta, niin museossa voisi lukea, että paksusuoli on vaikka 6 metriä pitkä. Ja sitten tiedekeskus Heurekassa sä vedät sen paksusuolen ulos sieltä, ketkä on käynyt siinä kohtaa tietää. Ja sitten kun vaikka lapsi vetää sen siitä mahasta ulos sen suolenpätkäsi, että sitä vaan tulee ja tulee ja tulee ja tulee, niin siinä hetkessä on jotain semmoista, joka erottaa niin kuin tiedekeskuksen museosta ja aiheuttaa semmoisen ahaa, hetkonen, mähän osaan, mitä kaikkea mä en osaa. Elämyksen. Ja onko pystytkö valoittamaan sitä, että mitenkä esimerkiksi pelilliset elementit on mukana suunnittelussa, että pystytkö tässä vaiheessa kertomaan, että millaisia ne voisi olla? Joo. Jonkin verran. Asiat on vielä kesken ja tosiaan testaus on vasta alkamassa. Mutta me ollaan puhuttu paljon muistilaisten kesken tämmöisestä niin kuin valintojen pedagogiasta ja varsinkin itse on siitä innoissani. Eli siis viittaako tuo johonkin roolipelillisiin elementteihin? No joo, periaatteessa ja varsinkin niin kuin samaistumiseen menneisyyden ihmisiin. Eli meille tämmöinen historiallinen empatia ja sen synnyttäminen on tärkeää, yksi tärkeimmistä tavoitteista, meidän oppimistavoitteista. Eli on yksi asia juuri lukea jostakin ajasta ja siitä olevista ihmisistä tai katsoa tilastoina. Sitten on toinen asia, joutuu ikään kuin semmoiseen tilanteeseen, joka simuloisi sitä, että olet joku henkilö ja seuraat jonkun henkilön elämää tai joudut tekemään jonkun valinnan päättäjänä tai valinnan vankina ja pohtimaan sitä, että mihin mun valinta nyt oikeastaan vaikuttaa. Ja nämä on semmoisia asioita, joita me todella yritetään saada meidän näyttelykiertoon, että siitä tulisi niinku henkilökohtaista ja samaistuttavaa. Kuinka nykyaikainen teknologia tulee olemaan osa muistia? Onko siellä VR-tekniikkaa ja joo, tällaista? Tulee olemaan iso osa. Et monet niistä asioista, mitä me toivotaan saavutettavan, niin ei ole mahdollisia ilman teknologiaa. Meille tulee myös VR-teknologiaa, mutta ehkä miten sen sanoisi? Mä luulen, että historia-alan henkilöt ja ehkä mäkin olen semmoinen kuitenkin aika vanhan koulukunnan, vaikka aika nuori tyyppi onkin, mutta jotenkin semmoinen vanhan koulukunnan esimerkiksi roolipelaaja, että se kynä ja paperi ja se tarina, tai niin kuin historiassa, kun sä luet jotain oikein hyvää kirjaa, olkoon se fakta tai fiktiota, niin se mielikuvitus, siinä on niin kuin se asian pointti kuitenkin lopulta. Ja
me ollaan, vaikka meillä on tekninen näyttely, niin se työ, mitä me tällä hetkellä tehdään niin kuin aika laajan verkoston kanssa, on sen käyttäjäkokemuksen suunnittelua siten, että se tekniikka ei ole tiellä. Et me ei haluta mitään niin kuin laitteita roikkuvan kävijästä, ja joka joutuu koko ajan niin kuin tarkistamaan, mitä tehdä ja olla hämmästynyt, vaan sen pitäisi olla, tekniikan pitäisi unohtua taustalle oikeastaan. Ja niiden tarinoiden ja sen niin kuin eläytymisen pitäisi olla siinä keskiössä. Nyt mun täytyy tähän loppuun vielä kysyä sitä. Sä oot vähän ehkä valottanutkin tuossa esimerkkein sitä, mutta vielä mä yritän yhtään semmoista tilannetta, että siellä on käynyt nyt ensi keväänä, se on avattu ja siellä on sitten käynyt tämmöinen keskivertojamperi, joka on jonkun verran kiinnostunut tästä aiheesta ja ostanut pääsylipun ja ehkä museokortillakin sinne astellut sisään ja kierrellyt näyttelyä ja tutustunut siihen. Ja sitten sillä on jäänyt yksi sellainen, että se on tutustunut siihen ja se on ollut sellainen, että just tämmöinen paksu ohut suoli kiskottu pois tyylinen ratkaisu. Niin mikä sun on semmoinen haave, että tämmöisen soveltavan pedagogian kautta tuodaan joku elämys muistiin ja joku on hymyillen tulee pois, että mä tämän koin? Joo. No nyt mennään vähän haaveeseen ja tulee ehkä mun rigidit järjestelmät, mutta suuri sydän puoli näkyviin, mutta kyllä mä uskallan sen sanoa, että meillä se yhden visitin tavoite ei olisi se jotenkin täydellinen tietämys näistä sodan ja rauhan teemoista tai vaikka toisesta maailmansodasta, joka on laajasti ottaen meidän avajaisnäyttelyn niin kuin teema tai tausta, vaan ehkä me yritetään luoda yhteyttä niihin menneisyyden ihmisiin ja ymmärtää, että he olivat kuten me olemme ja että tämä keskiverto Antteri tulisi ehkä sellaisen oivalluksen kanssa sieltä ulos, että menneisyyden ihmiset oli niin kuin oma elämänsä päähenkilöitä ja yhtä tärkeitä itselleen kuin me ollaan ja yhtä vajavaisia sitten niille ulkopuolisille kuin me ollaan ja yhtä erimielisiä myös keskenään kuin mitä me ollaan. Ja ehkä näistä pohdinnoista voisi syntyä semmoinen jaetun ihmisyyden kokemus, joka voisi vielä kantautua tähän päivään asti tämmöisenä siltoja ja rauhaa rakentavina oivalluksina. Että nähdäisi niin kuin, me kerrotaan sodista edistääksemme rauhaa ja nähdään, että myös vaikeita asioita pitää käsitellä, jotta niiden yli päästään ja voidaan rakentaa niin kuin parempaa tulevaisuutta kaikille. Ja sitten tietysti se kai tärkein, että jos ihmiset tulee uteliaisimpana ja ulos ja haluaa oppia enemmän, niin sehän on tiedekeskusten tehtävä ja silloin me ollaan onnistuttu meidän tavoitteessa. Tämä on Otavian podcast-sarja Järkipuinti. Mikä sulla on semmoinen pelaamiseen ylipäätään liittyvä kultaisin muistosi, joka tulee ensimmäisenä mieleen? Ai. Oliko vaikea? Ei, tuli vaan liian monta. Kultaisin muisto pelaamiseen liittyen on ylipäätään pelaamisen. Se kesä, kun olen 8. ja 9. luokan välinen kesä, joka oli todella kuuma, aurinkoinen kesä, jonka käytin 100-prosenttisesti pelaamalla tietokonepelejä. Mä poistunut asunnostani, tai vanhempieni asunnosta muuta kuin ostamaan pizzaa, ja mä olin asunnon vieressä oli pommisuoja, tai meidän kämpän vieressä oli pommisuoja, jonne mä kutsuin mun kavereita laneihin, ja sinne tuli
10-15 henkilöä aina kerrallaan isoja putkinäyttöjä raahaten. Yksikin tuli kaukaa. Pikkasen liikuntaa. Kärreen kanssa. Ja siinä olikin ne viikon liikunnat sitten. Ja mun paras muisto on se, kun mulla on yksi porukka, jonka kanssa me muuten vieläkin nähdään. Meillä on joka kesä yhä saman porukan kanssa. Me ollaan vaan tuplasti vanhempia kaikki. Tämä ei enää riitä. 2,5 kertaa vanhempi kohta. Mutta se paras muisto on se, kun se yksi porukka lähtee ja toinen porukka tulee, mutta mä oon siellä. siinä meni 2 viikkoa nopeasti. Ja opin kyllä niin paljon kaikkea asioiden järjestämisestä ja puhuin montaa kieltä ja olin kaikenlaisissa klaaneissa ja opettelin koodaamisen alkeet ja kaikki ajalla, jolloin opinto-ohjaajat esimerkiksi sanoi yleisesti, että ei tietokoneita kannata harrastaa, että tuskin niistä mitään työpaikkoja tulee. Että kyllä se on niin, että omaa intohimoa kannattaa seurata, minne ikinä se vie. Ja nuorena saa olla tyhmä, eikä tarvitse nuoria moitteja ja niille. Kyllä sitä sitten myöhemmin kerkee. Näin mä aina omille oppilaillekin sanon. Kiitos. Hei, kiitoksia valtavasti Jere Linnanen. Tämä on ollut erittäin mielenkiintoinen päästä kuuntelemaan sun kokemuksia ja myös sitten tästä, että miten uutta suunnitellaan. Joo, ilo oli kokonaan omalla puolella. Ei muuta kuin aurinkoista kesää ja GG.